No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Cumulus Cupin viimeinen ratkaiseva ottelu Tuto Hockeyn ja Västeråsin välillä on ratkennut. Västeråsin 3-2 voittoon. Meillä on täällä molempien joukkueiden päävalmentajat. Västeråsin päävalmentaja Joakim Fagervall ja Tuto Hockeyn päävalmentaja Juhani Tamminen. Aloitetaan vierasjoukkueen päävalmentajan Joakim Fagervallin kommenteilla. Ole hyvä. Kolmas peli tällä viikolla ja tykkään, että hyvin oli energiaa. Siitä oli se oli niin kuin pääosa tälle peleille, että hyvin on energia, että varmaan tulee tutulle ja kova kotijoukkue ja yritettiin kovimpana vastaan ja tykkäsin, että saittiin vauhtia heti pelistä. Ei ollut täysin, oli parempi taas vauhti toisessa erässä, mitä oli ensimmäisessä ja tuli fyysinen peli, just mitä tarvitsee, kun vähän väsyttää, niin se pääsee kroppa käyntiin silloin. Ja siinä autat minua vähän, jos sanat katoo. Mutta sitten taas paljon alivoimaa toisessa erässä. Ja tätä aikaa kautta niin se on hyvä, saati tämä reenata kanssa. Ja tiedän nyt, aivan tyytyväinen olen siihen peliin, mutta eipä yhden maalin päästettiin alivoimassa. Ja tosi hyvä energia, oikeastaan miten 60 minuuttia. Niin siitä olen tyytyväinen pelistentiä, mutta hyvä on työmoraali on hyvä ja sitä olen yrittänyt saada joukkueen sisälle tässä kolmessa pelissä. Ja se näyttää hyvältä, että peli tulee, minä tiedän, että se tulee ja tulee terävä porukka Västeråsista tämän kautta. Kiitoksia ja sitten kotijoukkueen päävalmentaja Juhani Tamminen. Joo, mä kiitän Jukke ensin ja Västeråsia, että me saatiin näin kovia joukkueita tänne, koska tämä uusi tuto. Uusi ilme, en tiedä milloin ovat viimeksi pelanneet kansainvälisiä pelejä, tällä viikolla oltiin 2. Sanoin Jukella myöskin jo aikaisemmin, että me toivotaan sitten, että luodaan tästä välimatkat on nämä, niin tämmöinen luonnollinen kontakti ennen kautta mahdollisesti joulutaululla. Ja saatiin helvetin hyvä peli aikaiseksi. Meillä oli kova ambitio voittaa, tämä ei ihan ylletty siihen. Ja miksi, niin oli se, että vastustaja pelasi helvetin hyvin niin kuin oman maalin edustansa. Päästy palukiekkoihin sillä lailla, kun mä haluan, että me päästään jatkossa. Meidän iso kanunat oli, siinä oli Vainiolla ja Virtasella molemmilla oli niin sanottu open net, josta asioista eivät tänään toimittaneet sitä veskaa, mutta se vie tosi hyviä asioita. Famulaari alkaa olla se pelaaja, jonka takia mä hänen viime vuonna tänne hankin, vaikka en koutsanut. Et mä näen, että se poika pelaa joka vaihdon, se tekee niitä asioita, mitä itse kukin haluaa. Sitten koko se ketjusta on tulossa hyvä. Et on tarkoitus, että me tehdään 3 offensiivista ketjua. Ja mä oon mielessäni niin siitä on Kokkonen, joka hankittiin tänne, niin se että olemaan se pelaaja, joka me halutaan. Koska kyllä mä tiedän, että iso kanunat sitten kun vielä enemmän on panosta, niin ne kyllä, en ole heistä huolissa. No Reinan on hyviä, ne on kovia jätkiä. Sillä lailla näyttää, että tämä meidän treenikämpissä ja lopuisen joukkueeseen, mutta se prosessi on hyvin käynnissä ja semmoinen varmaan 90%. Mä ainakin sanon niitä vasta, ketkä täällä pelaa. Peli tavallisesti meillä on vielä duunia edessä, me jaksetaan niin sanottu 60 minuutin painetta pelata. Sporttia vastaan sitä pystyttiin tekemään semmoinen 35 minuuttia. Venäjän miehiä vastaan hiukan pidempään ja tänään niin kuin jo. Mutta taas mentiin hiukan lähemmäs. Nämä on ne pelit, jotka tätä joukkuetta kehittää. Ja mä oon luottavainen, että se prosessi, joka on käynnistetty, niin olemme menossa niin kun oikeaan suuntaan. Ja Tommi Virtanen musta niin kun näyttää siltä, että on se ykkösmaalivahti, jonka varaa rakennetaan. Niin tästä kun olisi vielä Jukki antanut voiton, niin tässä on ollut niin sanotusti iso päivä, että se oli tämmöinen hyvä kiekkopäivä.